Tässä videossa haetaan Bemariin uudet kesärenkaat ja vanteet sekä vaihdetaan Bemariin uusi syyläri, koska Bemari on aina paskana. Eikö tää ookin teidän mielestä vitun optimal car? Paikkaannut tätä kanssa. Näillä autojen laastareilla. Sehän on siis näiden funktio. Onko mä olisin voinutkin tällaista paremmin? Tämmöistä taas toisaalta jaksanut. Unohin kuvaa, mutta olemme matkalla kohti Umppilaa. Käymme torisäätämässä Bemariin jotkut ripulivanteet ja ripulikumit kesäksi. Ja sit kun tää on vitun priima, niin sit voi miettiä noit parempia kumeja. Niin ja koska tää klippi on kuvattu joku vitun ikuisuus sitten, niin tota hirveätä laakerinääntä ei enää kuulu, se on korjattu jo. Äijät, vittu täällä on renkaita. 170, mitä helvettiä. Tästä sitten lähdetään ja hyvin näkyy. Täältä ei kyllä vittu oikeesti näe yhtään taakse. Mutta katsotaan, selvitäänkö me hengissä Heikin hallille. Se on meidän täski tänään, selvitä hengissä Heikin hallille. Tää on kyllä vitun tilaihme. Miettikää, tänne mahtuu 3 kumit ja 4 renkaat plus vanteet. Ja siellä on kans ovi auki, mä en sano niitä kunnolla. Aika hassu, että vaan yksi ovi on auki, koska ainakin 2 niistä on silleen ihan vituillaan. Et jos ne aukee ajaessa, niin joltain lähtee henki. Miksi ihmeessä, jos ajaa Humppilaan, niin joutuu ajaan tämmöstä ihan vitun pientä paskaa soratietä? Kuka tän on suunniteltu? Viisi. Kuka katsoo? Viisi. Tiedättekö te, miten paljon on 5? Voin näyttää. Tässä olisi 5. Femma. 5G. Sitä savuhessu. Yksi tämmönen on aina 60. Ja sit tosta noin. Ei kun hei, toikin on, sori, matikkapää. Noin, nyt on 40. Joo, tämmöset ripulivanteet. Plus ripulikumit. Plus, siis miettikää, 170 toi. Tämä. Ja noin on niinku oikeesti vielä semihyvässä kunnossa. Ja sitten nämä. Nämä sain myös. Näissäkin on hieman pintaa. Jep. Vittu, sitten kun poltamme Bemarilla kumia. Sitten kun se varmasti tapahtuu. No niin, pojat. He ovat Inessa. Ne näyttää ihan nätiltä. Mä sanoisin, että 170 ihan vörtti diili. Onhan ne vähän ripuliset ja aika vähän pintaa nois kumeissa, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Se kuuluu tähän metaan. Se kuuluu asiaan. Niin kun pito on vaan semmonen juutalaisten salajuomi konsepti. Oikeesti ei tarvi pitoa mihinkään. Jos on mahdollisimman vähän pitoa, niin sit sutii tosi paljon ja sit menee lintas. Jep, menee ihan vitun lintas. Ei kitkaa ollenkaan. Kuinka helppo elämä olisi? Ei tarvis öljyä moottori. Jep, toi olisi muuta aika hyvä silleen. Hyvää huomenta, rakkaat lapsukaiset. Ensi kerralla kun näette mut, niin on ihan kalju. On ihan kalju. Sit lisäksi meitsillä on semmonen pieni elefantti, mut mä en näytä niitä kumpaakaan videolla, että mulla on sit peruukki päässä ja se pieni elefantti on täällä mun kaapis piilos. Mitä teillä on kaapissa? Meitsillä on vittu. Meitsillä on auton renkaita. Eli tässä on nyt tämmönen hauska lore-biisi. Mä postasin niinkun Instagramiin kuvan, missä oli kuvatekstin, että montako päivää BMW kestää, ja joku postasi, että alle viikko niin Bemariin menee lämmöt tappiin ja mitä vittua, ja mulla on syylärissä reikä nytten. Mitä vittua sä teit? Meillä on täällä uusi syyläri. Sit mä joudun ajan silleen, että mä ajoin vähän matkaa ja sitten aina lisäsin sinne vettä ja katoin lämpötiloja, että Bemari ei leivo. Hän on selvinnyt elossa. Hän on myös elossa. Jep, ja meikäläinen. Mä olin taistelussa. Iso taistelu. Hiukset lähti. Ne on meni miekka tosta. Jep, siis Jape, mulla oli Japen kanssa sellainen kamppailu ja sit Jape teki silleen. Ja sit mut lähti tästä näin. Tää on tämmönen V4. Akku on nyt irrotettu. Seuraavaksi otamme tuuletin irti, koska akku pitää ottaa irti, kun toi pyörii aika kovaa, ja se voi vaan käynnistyä, niin sattuu sormiin tosi kovasti. Äijät, no se ei oikein näy, tuo linnu, täällä on linnu taas, mitä vittua. Bemarilla on vaikeuksia käydä itse kusella, joten me vähän apustetaan sitä. Hauska fakta Bemarista. Manuaaleissa on tässä syylärissä semmonen reikä, mistä valutetaan, mutta automaateissa pitää ottaa toi letku tosta irti. Jep, ihan vitu härryä, miksei sitä reikää olisi voinut laittaa vaan niinku tohon. Onkohan tossa uudessa syylärissä, mitä veikkaat? Jep, totta. Kun se käy kumpaankin. Jep, jos se käy kumpaankin täysin muuten, mutta sitten... Siinä on se yksi letku eri. No, katsotaan.
Se on vähän 50-50, koska voihan se olla. No kyseessä on kumminkin niinku autodok. Joten yep. Meidän pitää muistaa, että sieltä on voinut tulla ensin manuaalin syyläri, mutta sitten siinä on se automaatin letku vaan. Yep. Koska mä hyvin näen, että ne saattais tehdä jotain tollasta. En ihmetteli syytä. Mä muistaa, että nämä on nyt paskoja kiinalaisia osia. Yep. Mutta se on parempi kuin osa, joka vuotaa. Mä sanoin, että me välitetään Bemarista niin paljon, että sille tehdään asioita, mutta ei ehkä ihan täydellä laatutakuulla. Yep. Mä sanoisin, että semmonen 3,5/5 on aika vahva semmonen arvosana näille meidän asennuksille yleensä. Mitäs? Kato. Tää kautta tähän. What the hell? Onko hän vähän sivulla? Jep, mä veikkaan, että se on ottanut vähän tänne. Hieman. Joo, se ottaa välillä, mä kuulen. Jep, se on vaan tää low car problem. Jointe stanse lipe. On vitun kivaa, kun ei pääse hidastettöyssyistä ja piakkatiet pelottaa. Ja pitää mulla on nopea auto, millä pitää koko ajan elää hiljaa, jos on töyssyjä. Jep, rakastan sitä, kun on ostanut auton, joka on niinku kirjaimellisesti liian matala ollakseen käytännöllinen. Jep, ja vielä tämmösen vittu farmari bemari, minkä pitäisi just olla jep. Semmonen käytännöllinen auto. Et tänne saa vittu vaimo ja lapset ja kultasen nouta ja sit eipä mennäkään mökkitielle vittu. Jep, ei taitakaan mökkitietä. Ei tule enää reissuja Evenskugi. Ei tuu reissui vittu, mikä se oli? Evitskugi, oliko joo, se Evitskugi? En mä vittu tii. Jonnekin. Joku mestari korjaa, jos on väärässä. Sinne minne se... Varttu Iskari. Joo, just se. Jäntä. Se ei päässy sinne enää. Ei päässy Varttu, jos katot tätä videoa, niin ollaan pahoillaan tästä. Kommentoi, jos pääsit joskus Evitskugiin. Jep, kommentoi. Joo. Puhkupuh on irti. Se ei enää puhkuta. BMW ja ikään muoviklipsut. Monta letkua on jo irrotettu, mutta hän vittuilee. Jep. Hän vittuilee ankarasti. Se mitä me ei olla retuutettu ikinä aiemmin, niin se sattuu olemaan meidän kiusaaja tänään. Homo. Jumalauta mikä homma, mut joo, tää kyllä näyttää siltä, että mä ymmärrän miksi tää vuotaa. Tuolla on ihan vitusti paskaa, kato nyt tätä. Koska muutenhan nää, tää on niinku aika hyvässä kunnossa. Ottaa huomioon, että on näin vanha auto. Et onkohan näitä letkuja vaihdeltu joskus, kun nää on kyllä kaikki tosi priima kunnossa. Mut joo, mä en ollut ihan sata varma, että tuleeksä tästä. Silleen semmonen hyvä 99%, kun tää oli ihan paskana ja tää oli kans ihan sininen. Mut tää kyllä näyttää siltä, että tää on todennäköisin syy, mistä se vuotaa. Jep, nimenomaan vittu. Mitä helvettiä. On se ehkä pitänyt vaihtaa se aikaisemmin, kun mä oon kattonut kyllä sitä, että toi näyttää siltä, että toi hajoo. No niin, nyt siellä on uusi syylärikin. Sekin vähän, nää fitmentit vähän vittuilee, mutta... Nyt se on hyvin. Joo. Nyt hän kiristää. Otin kameran esiin, se on oikeesti kameran. Jep, siis oikeesti toi meni tolleen, toi oli yksi otto vaan, et ei me yritetty tota kauempaa saada tota kiinni tai mitään. Tajuttiin, että sieltähän puuttuu se vitun drain plug ja tiivisteet, että otettiin noi kaikki taas irti. Pistettiin ne tiivisteet sinne. Musta tuntuu, että meillä on joka asennuksessa jäänyt jotain, sit ollaan jouduttu ottaa asiat uudestaan irti. Mä nyt vahvasti uskoisin, että hän on inessä. Näyttää hyvältä, se on tuolta alhaalta ja... Kuulostaa hyvältä, näyttää hyvältä. Letkut tuntuis olevan kiinni, jos ne ei oo. Niin sen kyllä sit huomaa, kun sieltä tulee jäähäri pihalle. Mut ne ei tolleen heiluttelemalla lähe irti. Ja nyt me varataan toi yksi hihnapyörä, mihin me jos tehtiin silloin ne uudet kierteet, mikä heiluu. Siis äijät, kattokaa kuin paljon. Kannattaa näytä tästä ylhäältä, se oli just hyvin. Vittu. Mikä se noista oli? Olisiko ollut tossa? Tälleen. Joo, kattokaa kuinka paljon niinkun... Niinku tossa on väli. Niinku tossa. Alle millimetristä puhutaan. Jep, et se äsken otti siitä kiinni, mut niinku toi uusi väli... Osa, niin ei enää. Niinku mikä, siinä on joku yksi pikseli. Jep. Katsotaan, ehkä tästä nyt häviää se jep. Ääni sit taustalta silleen. Joo, se ei enää heilu, mut vittu se pitää hihna ääniä. Se on vaan väliaikainen ongelma, ne on vaan kastunut tosta jäähäristä. Se on semmonen juttu, et sit kun ne kuivuu, niin ne ei mene enää silleen... Ei vittu, oisko sun passaa mulle biittiä, ja come on vittu. Tuet tulee vasta ensi viikon, passaa nyt pienet line, bro. Täällä näitä paskavehkeitä on niin saatanasti, ja oi on hiluksi, mutta ei pidä enää hihnaääniä, ei pidä kolinaa, ja jäähärit näyttäis pysyvän sisässä. Joo, muuten hyvä, mutta subbari ei toimi enää, että vähän sääd. Vitu hieno vitun taistelumaalaus, mutta BMW toimii, olen päässyt kotiin. Sieltä ei tullut jäähärit enää pihalle, et se on positiivista ja se hihnapyörä ei enää heilu ja se ei pidä enää semmoista hihnaääntä. Seuraavaksi on sit varmaan vuorossa niin kaikki öljyt ja tommoset nesteet, mitkä pitää vaihtaa. Ja
Näin. Sen jälkeen on varmaan sit lommon vuoro. Ja mulla on vaikka mitä mä haluaisin tehdä tähän. Et se on vaan niinku siitä kiinni, että kuinka paljon mä haluan käyttää rahaa tämmöiseen vitun raiskattuun pemariin. Ai niin, muuten. Tulevaisuuden Jusu, kun katsot tätä videoa, sun pitää käydä ostamaan uusi huoltokirja, koska vanha on täynnä. Ja syyläri on vaihdettu. Noilla kilsoilla on. Mulla on muuten kämpässä tämmöset nykyään. Ihan vitun siistiä, pystyy pistämään pukkaat päälle, mut mä haluan valittaa nyt vittu tähän loppuun vielä, et vittu et vituttaa, kun mulla on noin mikkiständi niinku tässä, sit linnut tulee tähän, niin ne paskantaa tohon ihan koko ajan. Mä siivoon niinku tosta, juuri tuosta kohtaa pyyhin varmaan 5 kertaa päivässä paskat. Ja joo, lifehacksi on laittaa tää mikkitelinen näin, niin sit ne ei paskana siihen. Mut sit jos mä puhun Discordissa, niin se on näin. Ja sit ne paskantaa tohon. Et näin.